tärkeänä. Tuolta. Sauli Niinistö menee muihin tietysti. Tulee tästä johonkin. No voi helvetti, kaiken näköinen. Ne menee luikiin syömään. Nyt olisi pitänyt olla meidän luikissa. Ei jumala, että on ihan älytä. Nyt on ne tiet kiinni ja poliisi on perkele. Kato, nyt te sammutte kaikki valot yhtäkkiä. No, niin. Meneekö poliisit? Ne menee, kato, jos ne meneekin luikiin nyt raskaan työpäivän jälkeen, niin poliisit menee siihen syömään. Aika jännä, ne pisti yhtäkkiä kaikki, ihan yhtä aikaa kaikki sammutti valot. No niin. Ja ihan yhtä aikaa ne kaikki tuli siihen. Ne laittaa asemat siihen. Eli varmaan joku meni tuonne ravintolaan. Ne laittaa vartiopaikat tähän nyt, kato. Joka sisäänkäynnille vartijat tai niinku tuon risteykseen. Ja tuolla voi olla ja... Joku saa syödä rauhassa. Niin, eiköhän. Eikö se jotain mustia autoja ihan tuossa on? Tuo helikopterikin painaa tuolla valot vilta. Niin. Nyt nämä vasta takapaksut. Ja joku Berlusconi meni nyt sinne. Luikille syömään. Oli jumala. Miksi ei myönnetty sinne? Me eilen oltiin. Se huutaa meille, etteikä hitollisen. Jännä, kun nuo autot on tolleen kaikki niinku valotkin tuohon keskelle päin, näetkö? Ne tukkii niin, että tänne ei kukaan tule. Niin, toi on varmaan tuolta kiinni. Eiköhän tuolla ole jo tuolla risteyksessä joku ja nämä meni tänne, nämä moottoripyörät meni tohon. Onneksi me ei oltu liikenteessä, me olisi päässyt kotiin. Nyt olisi pitänyt tuolla vaihtua niin kauan, kun joku syö. Tämä on ihan... Ei ole tollaskaan nähty mun mukaan.